No niin, päivää taas. Tänään otettiinkin lenkille suunnaksi Epilän harju pitkästä aikaa ja täällä näyttäisi reitit olevan ihan ok kunnossa. Katsotaan jos saatais vähän kuvailtua. Vauhdikas rata. Lyhyt, mutta kiva. Pari vuotta sitten kävi tässä hyppyrissä ikävä tilanne, kun oltiin Heikin kanssa täällä ajamassa. Ja tultiin oikein kovaa ja tästä ponnistettiin ja tonne mäkeen tullaan alas. Ja tuli vähän liian lujaa ja vähän ponnistin liikaa ja alas tuli varmaan johonkin tähän tämän pikkupuun viereen vähän vinossa. Se matkanteko töppäs siihen, jotenkin kääntyi tanko alta. Ja siitä sitten tangon ylitte ja osuin tähän vai tohon puuhun. Ja siitä sitten tonne pöpelikköön ja se olikin muuten juu tämä puu. Ja siitä selältee tämän kannon päälle. Vähän aikaa teki höpötitiä ja muutama viikko oltiin pois pyörän selästä. Vähän sairaslomalla. Tää on hurja kohta. Hauska, mutta hurja. Sitten kokeillaan toista linjaa. Alku vähän tämmönen kivikkoisempi. Tää viherkasvillisuutta edessä, mutta noin. Lyhyitä, mutta hauskoja pätkiä. Ja jos joku nyt miettii, että missä nämä Epilaharjun polut on, niin Lielahti on tuossa alhaalla, junarata on tuossa välissä. Voimalaitos on sitten tuolla harjun päädyssä. Sinne saa jätetty auto, jos autolla tulee, ja sieltä sitten ylös. Ne on heti tässä voimalaitoksen vieressä. Helppo löytää, hyviä polkuja. No niin, jatkettiin eteenpäin Epilaharjulta. Niin paljon itikoita, että kauhean kauan ei viitti kuvailla tollain paikallaan ohjaajia sun muita. Tulee syödyksi. Ajattelin, että ajellaan nyt vaan johonkin ja katsotaan mitä tulee vastaan. Mennään kohti Pispalaa tästä, jos siitä jaksas kiivetä harjuhuipulle vielä siellä. Thank you.
Noin. Ja tuli nätisti. Taisin löytää täältä Pispalasta ton Puscampin videolla, missä oli vesikko haastateltavana, niin oli puhe tästä äijien vanhasta DH Training -keskuksesta ja oli puhetta jostain kivikosta. Mä veikkaan, että se on tää. Se on aika hurjan näköinen. Hurjan näköinen, varsinkin tällään, kun osa kivistä on aika märkiä. Ja tota noin, niin kuinkahan tommonen 70-80 tanko mahtuu tuossa puun vierestä, mutta kai meidän on pakko tätä kokeilla. Mennään katsoa. ei oikein ole ohjausta tuossa kivissä. On ne ollut kovia, jos ne tätä on tahkonut. Oho. Ei tarvi näillä liukkauksilla kokeilla kyllä uudestaan. En mä mahdu mistään välistä tän tangon kanssa. Joo, se jäi vähän yrityksen tasolle. Kuivalla voisi ehkä tullakin. Siinä on, että siinä pysyy joku kontrolli. Nyt se vaan luisu. Kovia jätkiä ja tyttöjä. Se oli semmonen lauantailenkki. Nyt tässä körötellään Pyhäjärven rantaa pitkin kotia kohti. Mukava ilma. Ei ole vielä liian kuuma, mutta tästä kun päivä etenee, niin taitaa tulla melkoiset helteet. Ei mitään muuta kuin ensi kerralla jatketaan.